Armahda meitä ylipitkistä kokouksista, saman asian käsittelystä useammassa toimivallaltaan hyvin rajoittuneissa toimielimissä. Varjele meitä Huolellisesti laadituista, mutta sisällöltään yhdentekevistä esittelyteksteistä. Varjele meitä Sen yhden ja saman henkilön käyttämistä ylipitkistä aiheen käsittelyn kannalta merkitsemättömistä puheenvuoroista. Varjele meitä Hyvien asioiden hallintorattaisiin unohtumiselta ja työryhmien perustamiselta. Varjele meitä Yli sivun mittaisista soveltamisohjeista. Varjele meitä Demokratian peruspilarina olevan valitusoikeuden käyttämisestä hyvien uudistusten torpedoimiseen. Varjele meitä Jo valmisteluvaiheessa liian monimutkaisiksi ja toimimattomiksi osoittautuneiden asioiden jatkokäsittelystä. Varjele meitä Rukoilemme päättäjille viisautta, rakkautta ja kärsivällisyyttä. ennen kaikkea rutosti kärsivällisyyttä. Rukoilemme ymmärtämystä päättäjille, jottei maailman kompleksisista todellisuutta yritettäisi ohjata liian yksinkertaisilla paperilla toimivan näköisillä ratkaisuilla. Lohduta meitä Rukoilemme anna meille riittävä toimeentulo, keskiluokkainen elämäntapa, suotuisa ilmapiiri työpaikalle ja televisioon muutakin kuin uusintoja ja deittiohjelmia. armahda meitä